Rabbit Lake is the Gatigo Mutigi Witno, Canada, Yayak Saga Hagen. You go Hego Tahoma, Mawa Chicken Risk, Imuna Hegati, Yagoma Uranium Gitsagati, Kismutakitaba Chigati, Yosoma Canada. You go Hegoma Saga Hagen Rabbit Lake, Otigayaki Witno, Saskatchewan. A Spinoche, 1975, Imuna Hegati Uranium Migoti. A Notchka Gisigat, and the Mantaka Gisitanwick Uranium, Niti Rabbit Lake. Niti yot negatik, migisui mini otimik, Eagle Point. You got yenema, itamaska megiayak munehisoniawan, niti Eagle Point. You go egotamanema kayagi yagoma Eagle Point, Harrison Peninsula, sidigat yonamanta, and tachiga hegan saga hegan equalaston lake. A spinoch in 1994, niti Eagle Point, kochimunehigatik uranium. Yagunago gonta isoniawagamao, Cameco, with tonososwats, igaskitachik, kaki tomi miskawachik. Uranium niti Eagle Point. Iago chigua, naswe chigin nuis katip maguti iago mone soniawan. Iago hiti dihta magisko nanto 2015. Nanto iago spisko, tagi munaha kwa iago ti uranium. Iago ma ne maga, o si tapot na kati di chigati, ni pie ne manti gi tapotik, ita mas kami ganti mone soniawan. O si tapu iago ne ma, tawas ka chigi pa higati, ti tapihi negati, iago kawi tapagit negati. Ta tago skati ganuik, Uskai kamiskat yewa uranium niti Eagle Point ochatau itati lichigatio ni pigo titi tabotik yego maya ni pioma kitati lichigatik bane magate ta posa chokan tis mun he sonia wane yego nego konta sonia wage mag bane mag kamiko ochatabo go pito shisho kati si pinigichik kotaga ha pachichiga na wachi ma tawandegi tita pachichtachik niti Eagle Point yego ho mutaka wi mi sochi pinigichik Inohti nagati dihta kwaonegi, ayagwa misui nikisi, mina yak igita bata kwao igata kuide pachi tachik aski. Nipia puya guidome gita bata kwa yagoma kawi uchi tota kwaoma, pitu shiska wi sipi nikichi. Mi gwaad stan sita kami gishichik, nipia ni mido anta manemaga, waski chi paha mogan tauchi muni hai suni awani. Iagwani minipi, Kena widih cegah tiu kota, tas kot saga hegan si si kota hiaya hegan nemu sih tajuk, kota hisi pahamok. Kita mai kota hane matas tiaga megan nemu nipi. Ia gua menipi, antau c Eagle Point, kawas kecil pahegati, ane mantah nanti gagi posit cuak, mune hisoni awan ih mana kawas kecil pahegati ia gua nema, niti gua hit sahegati, o kota cuak ih mit cuak niti surabed lake, mtah tebas kah nopmi kota gua hiaya si pahegati. Joka niittii kohon Rabbit Lake Manemäkää ja kuaska hegen niinku tiejau. Iko tahi kohon muutta muun jäävis suun jäävin nippi. Niin mun niittii kohon taputtii kiko pointti. Ja kuiko hekotta kits negaattii ykotta. Taas kutsi pihki negaattii. Iikattii negaattii. Iikattii pähegaattii. Kana manta kiiswin siipa tsekii kohon hekotta hiejau. Ja kun ne kohon hekotti kaa toski itse Manemäkää. Ajaavak massana hegena. Iwihta maakotsik. Uumadda kohta kippihkak nippi. Iko siitasti ykotta. Kwa hispii kwa niti maanemaa kwa Rabbit Lake ja kakitsitna kwa nimi tuonta nippi. Hispii kwa kutsi hitsipata kwa nimi tuko hippihka. Iku spii kwa pattimaa pakit negatiivan tiis aski. Horseshoe Creek se tehkatiivan nimi siipis. Ia kui kohan tekatii taputti kwa nimi siipis chiika hekan saaga hekani. Ia kui kohon maanemaa kwa maham skuttamaan oo muuta. Iku imisko chiipi nikitsik. Ia kui niko kunta isuun jaoikin maok. Ia kui kohon maanemaa taapetta niti Eagle Point. Iku hän emäntä nippikaa ui koska tsiipä hegätiik. Iä kui koha pitämää tästiu. Pia kun nohti tää jäämäkän numagis. Iu jo sihtää tsekkotta tässä kutsajak. Pikot toupik. Iku tähui siipää koomii tuota. Hän mii tuontakaa kiääpä tänne mun ei suuni avani. Iku siikua kiisi numagis hän tästiikin pikot soupikosi. Uskika meko muu juu sihtäännyik. Vaaske hekän juu sihtäännyik. Uskai. Iku tähti takit sit negatiivua mennepi. Iku tähikua tii taaputioon mennepi. Ja kun mua skahigan itäkää viikit negatii kuumaa ja nippi. Muutakin kuin tästä on uikotta. Spiikit negatii kuumaa nippi. Ja ne mäntä nippi entii kuin sepätek muun ei suuni avani. Ja ne mäntä kaikki jääpätä kentä muun ei suuni avani. Ja kun sumissa tii kattaa kuin joku mäkit tii pähigan. Kiisikit negatii kuumaa nippi. Reverse osmosis. Saa sumikia häpätä kuin muuta. Ja kun kaikki skiitit negatii ja tuskimäkä. Ja kun mä Negan kisikit negatiivo menepi. Ittakaap maaputtiiko menepi, naspitsi ette pihkan. Naivat san takii kuaiman magia hastaan, että naivat nigimaga kistin tsiimat sekin kuaan tahastiu.
Jangan muda siapa kau tahu, nampu kan tak kapihkan ni pihak apa siapa kau tahu. Beach juga tak kapihkan, kau tak ikut pakai negatifkan ti sasuke kita ya, kaya mana mana kau cetau mah nipi. Kau sampo kau iya wisya kau mana nipi. Kisah siapa kau tahu kan tak apa cikcikan ni. Iku tu kau tapihkan kita stick tak ikipihkan. Kau hijau kau tak pakai negatif mana mana kawan ti sasuke. Maka season ni mah muda tak siapa kau tahu tak kita stick pakai ni. Iya kau iku niti kau eh tentu kita negatif niti. At the mill. Iko hiya kwa naman ni pia na makawi kit sniga ti ganti Eagle Point na naman tahaya reverse osmosis sa nama kisi dehga ti kit stiwi pahigan. Iya kwa naman kisi kit sniga ti ki tomta tabata nanta muni hai suni awanik. Kuit ni pio minta I dihta wa ka muna ho tasa ni ka gisi hi. Ka ki tomi yo kwa naman tabata ni ti Eagle Point. Iko ha naman ta Kagi sikit negatif kan nama nipi. Iku higa kau ya patahkan temu ni hisuni awan ni. Ia kui kau tentapi neganuk. Kui tentapi negi aku masih cikgu tu kau tapi kah. Mui pagi negatif kan ti suwal stun lagi kau harus Collins Bay. Pat temam tu nipi kah ki. Iti dihtah kau iku dah cikgu tu pagi nama. Ia kau nama kagi miskut teman sah sah nama tan nipi. Mudam tu ni kah kita tu tegi negatif kan tah ya uski gamu and then Eagle Point. So you're going to map this neat thing when I'm going to get on then it's negative rabbit lake mill you could tell me what it's negative you're going to move that guy we miss what cheap in the gist check you're going to go on to Sony how we are neat rabbit lake that's good now what you got to be handle he's at us got that one to be he's what's going to want to be he's a family now mitun touch a whip though then the go nippy guy gets negative neat rabbit lake niti kohchapa the Eagle Point with him stahima na kai ki kohchapa do kai ahti magai de go heko ti tasti kim sawat kit sti pa hega niti Eagle Point match ki go mo de go dom stahi niti gawi ti ti si pa hega ti rabbit lake ka ki tomina ka gi si kit snega ti go man ne pe muni he shoni awa ne go che ki tom te ki ha pa tani aga ne ma niti Eagle Point ye go chi go mo de go do ka tach uskin ne pe anta ho chwa western lake to negatif ti tapata huita ya ka ne manta kagi ot negati kagi ts negati kagi tomi agora me apata igua moi mata ka meges che Cameco pitama mana ma ka papia ta ma me do agat tan topi negi ok kagi da gi aski ho ch ne pemina tan so magi gua ka visa tu schema ga tan sigi gua ki spin che ko ta wana chigi ma ga tan sibi na ga wi tu ta gua gua na ma ka da ka tan topi negati mi gua cho ma kagi da ne manipi wa skani ti rabbit lake site Waska ego ti, iwa mena Wallaston Lake mena ochenepi, mi iwa chi iwa nempa piahtak, taapi negati oma sasa. Iwa hanne manta kawi in taapi neganu ikma nemaga, o muta kawi us miiska chiipi negi itse kokota hunta isoni auiok. Ma mido agastan taapi negi yok, haki takaita ki taa pahtamo, ki tän suoma kawi se vanahtanu ikaski, agatsi miniga, ja kuita taki taa pahtamo, ki takas kui chi himuok. Iwa mena taki taa pahtamo, ki minä takas kui chi himuok, nään tachi tiisipaka miskaua, et setnuok, joku tiotti kawi ikki kiivitnuok, kata Baska Basin, ja kuita minä takas kui chi himuok. Iwa kiisi tatoa ni mido anta, kaki takaa kiisi tatoa ni häntä hapa tsiksikana, joku taho chi minä muuta tavoin ikiski stuttamok, mä kapitap me taapi negi yok, Tänä aika tämä vähtää, kun on mahtakin kuin isä tuossa kiimaka. Mutta niin on tietysti se nähdä. Ennen mä en tähän skinni piikotti, tuohon mun ei suun jää onkaan jäkkiä, kun ei piikä, niin kun minä etsit nuo, minä ne kantaa, että tämä jää kiikä näin tehtiin suun ja hekotse. Ja kun muutti Eagle Point, niin mä en tänne piikä, tämän se kauisipa minä kaatiin, ja kun kiisihtää noikin, takas kiihtää mäkin kiepäätse, ja kun muutti Rabbit Lake mun ei suun jää vaan, Minä takaa kisihistä otehi reiniä. Kiäpätsi joka nämä teki makottiu. Ja kun minä suin ehkä se, niin se tiisi pihkakainen mun ei suun jää vaan niitä Eagle Point. Ja kun minä tänään kataa pätsäkää timinä. Taka kun minä näet sitä tänne ikäskin. Kun minä näet sitä noin, ja kun ne kohtiikaa vikitsäkin vittu. Ikään näin tätiin suonne hekutsäkin määkää. Taki tiitä mihtsäkin minä jäkonne.